sopia tää juttu. Teidän parasta mä tässä ajattelen. Joo, joo. Kato, kaikki on muuttunut. Sun ei enää tarvi huolehtia mistään. Enää se ei ole rahasta kiinni, mulla on nyt firma. Mikä firma? Saadaan perheet taas yhteen. Ensin sä olit luottamusmies. Sitten politrukki. Sitten sulla oli virallisen agitaattorin homma. Siinä sivussa sä hoitelit taikuria radioamatöörin hommia. Ja lisäksi kaikki ne viralliset ja epäviralliset hommat, joista mä en tiedä mitään. Joista mä en haluakaan tietää. Reima, hei. Mene hirteen. Mä hoksasin, että jotenkin tää elokuva maailmassa on se niinku mahdollisuus vaatia näitä näyttelijöitä vähän enemmän. Kaatamaan kapitalistit! Isoin meidän elinaikamme niin poliittinen idea oli sosiaalismin romahdus, joka tapahtui 90-luvun alkuun tai 80-luvun loppuun. Tavallaan semmoinen niin kuin analyyttinen idea siitä oli oikeastaan mahdotonta senkin takia, että sehän oli jo vasta tapahtunut. No siitä sitten lähdettiin tekemään ja sitten Tommila Jorma, hän oli lukenut joskus Jarkko Laineen tämmöisen Meijerin romaanin kuin Viljan kojak ja kovat kaulassa. Suurin piirtein tämmöinen se nimi oli. Se oli vampyyritarina ja tämmöinen seikkailutarina. Ja jotenkin siinä tuntui siltä, että perkele, tämä vampyyritarina on just oikein. Anteeksi. Mistä on kysymys? Kuule. Jos sä voisit vetää vähän noista klapeista, niin päästäis sit nopeammin lähtemään. Minä tulin tämän lehti-ilmoituksen perusteella. Täällä on kuulemaa huone vuokrattavana. Ja yhtäkkiä, että meillähän on Lenni. Koko tää naksahti. Mä välittömästi soitin Tommila Jormalle ja sanoin, että vittu hei, äkkiä tänne. Nyt kirjoitetaan tää, muutetaan tää systeemi näin. Ja me löydettiin se Vladimir, tämä Leninin tarina. Että se olikin tämmönen vampyyritarina. Hän on niinku joutunut vampyyriksi ja hän on sitten mennyt odottelemaan parempia aikoja. Aika erikoinen matka-arkku. Ei se ole matka-arkku. Se on ruumisarkku. Ai jaha.